joka on sen käy työaukkoälle. Ätyaukkoälle. Miksi se laita rediä? Idiootti. Vitun dorka. Se pää siitä sitten. Näisikö se auto oli tuosta? Joo, näin. Se lähti niinku valon nopeutta. Mä auto lähti eteenpäin, vaikka mulla ei ollu vaihe silmässä. Se haittaa. Sä pääset se kulkee eteenpäin. Tosta saattoi... Mä saatoin vähän niinku Tönia Andreaksen. Joo, mä huomasin. Toivottavasti se nauttii sen kisasta. Tästä tuli vähän jännempää, kun mä en päässyt heti kärkeen karkuun. Siinä meni yksi katon kautta ympäri. Vitun lämmeliä tossa mun eessä seuraavaa. Miksähän mä ghostasin ton yhden tyypin autolla? Ui saatana, kuka tänäs mä? Andreas! Miten se auto kulkee noin kovaa verrattuna mun autoon? Onko sillä silloin Euroopan kupeja? Siis tää auto... Mä just menin manaamaan, että tää on niinku siisti, mutta tää on hias, mutta ei vitu tää hönkaan tiedä. Siis... Mulla on tässä päivitetty moottori ja kaikki, niin tää kulkee silti, kun mulla on paljon hitaammin kuin Andreaksella. Tosiaan se... Se on vitun painava, se Amerikan sedani. Sen takia sä niinku tottuu vaan. Siis mulla on Euroopan kupeja. Onko? On! No mitä vittua, koska tämähän pitäisi olla ihan katteri auto. Se ei muuta kun nakkaat vaihteen kakkoselle ja kurvat menemään. Ei perse! Yes. Tää jää mulla vaan silleen bloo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 
Tosi kolmanneksi. Neljänneksi. Ui saatana, että meni. Moi Mikko. Moi. Au. Mitä noin teit? Hei. Miks sä teit noin? Ei perse! Hei. Mua on jo tuonne pillun päreinä. Miks sä tönäisit mut niinku... Tai siis sä teit kiinni mun autosta. Jos sun auto tarttuu kans mun auto kiinni jostaisesti. Tää oli magneettiset yhtäkkiä. Häh? Viides? Kuudes? Mitä vittua? Missä välissä? Siis missä välissä mä putosin sitä kolmannesta viidenneksi? Missä välissä mä putosin kärjestä kuudenneksi? Noisin Tundraksella emme kyllä yhtään sen kovempaa tällä hetkellä. Se auto on niin tommonen vitu hampurilainen taas. Siis mulla nää autot näkyy silleen niinku tota tässä lähtö. Niin. Mä en tiedä. Mä näen mua omaa auton tuolla. Voi kun tuo PST Drums, niin se vaan niinku sitä... Ei kun sinun auto! Sinun auto liikuttaa eturenkiltä. Ja mä kaasuttelen eikä tätä muita renkiltä. Mutta mä en saa vaihetta silmään harmin. Ja nyt on Andreaksen sisään spawnas toinen auto. Jono the Madman. Niin Mikko. Ohoho. Niin. Tämä on ihan saatanasta tämä ensimmäinen alku tässä. Tossa on Andreas. Se tönii mua. No mä uskon sen, koska sitäkin tönitään. Muakin tönitään. Ups. Siitä ympäri. Juu. Peli sitten ihan kunnolla ympäri näkyy. Mä säkin. Mun auto on ihan paskana. Mun auto on jumissa tällä hetkellä. Critical damage. Kaasua. Pikassa mutkassa. Nice. Ethän lähtenyt väärään suuntaan sitten. Vasemmalle hän sitten mennyt. Joo, hyvä. Mä vähän veikkasin. Hetkinen, joku tuli mua peppuun. Joku tuli mua peppuun. Oot sä tässä sininen auto? On. Ja sulla on keltainen auto takuissa. Joo. Hui saatana se tönä. Kostetaan sille. Voi perse. Hieno ilmanlento. Kuule! Nailed it. Mun auto savulla on melko tummana jo. Kirjaimellisesti löytyy. Jep. Oho. Joo, toi mutka on petollinen. Mä oon imussa. Vittu, että vetäisit ohi päästä. Oho. Voi persi, se on just mun ajolinjalla! Oli itse se, joka lenti sinne mehtää siellä. Rippin Mikko. Toi on vissiin ihan sama kumminpäin ton kiertää, kunhan sen kiertää ton postit. Sitä ei tarvitse oikeesti kiertää. Kyllä se pitää.
Että se sai takedown assisti juuri. Nice. Hetkinen. Hetkinen, nyt taas mennään mettään niin, että roikaa. Vittu mä teen pianset tälle. Vähän avitettuna. Mä saan sen kiinni. Okei, okay, mä saan sitä kiinni. Vittu, että lennettiin niinku... Se pääsi tästä kisasta taas. Noniin! Ja sitten mulle tehtiin kosto. Lensikö kauas? En. Pyörähin vaan. Mun auto on ihan 1000 pillun väreinen ja silti mä oon kolmantena. Toistaiseksi. Kolmantena? Miks sä tulee väärään suuntaan? Vitun runkku! Mä oon 6:ntena, kun mut heitettiin tuolta radalta ulos. Joo, mut kans. Täällä lentelee punaisen auton palasia. Joo, Mikko. Hei, jos näet bulke NL:ää, niin teilataan se. Joo, mä näin tossa sienen, joka meni väärään suuntaan. Se sitten ehtikin tän hetkinen slotti. Vitu muu kristi. Vittu, tää taas tuli. Jaha, no käy se. Vittu, kun tää Edsonen auto okay. On tossa taas ajolinjalla. Mutta taas mut niinku teilattiin tästä kisasta ulos ihan totaalisesti, no tuossa persen mutkassa. Mulla ei ollut siinä, mä olin tuolla vitu siellä Saramontun reunalla, kun menee se rata. Mä olin siellä menossa, niin se vitu bulke NL tuli väärään suuntaan ja työsi mut alas siitä. Nois. En mä saatoin nähdä sen pilahuksen tässäkin. Hetkinen. Hetkinen, Mikko. Harmi vaan, että sä et ollut se, joka meni sitä renkaille. Kiitos, Santtu. Sori, mä yritin oikeesti väistää, mutta kun mä en pystynyt. Näetkö sä mun auton kunnon? No, näetkö mun auton kunnon nyt, kiitos sun. No, mä luulin, että se johtuu osittain myös siitä kolaarista, eikä pelkästään minusta, että... Noin pahasta. Mr. Slot. Okei, se on... Siinä menee mun hetkinen! Vitun Mr. Slotti, pitäis mut niinku taas ympäri. Saatana. Takedown assist. Mulla ei tässä autossa niinku mitään jäljellä. Mulla on kyllä vähän heikon puolesta. No, onks sulla eturengas niinku jossain 2 metriä tuolla liian eessä? Ei oikeastaan. Sä vissiin veittääs tuon ykkösmutkin vähän leveäksi. Sanotaanko, että kun se vasen, kun siis oikea eturengas on vähän tuolla kaukana, niin tää auto ei oikein käy. No mä uskon sen. Mulla on critical damage 2 nurkassa, mutta niin moottori savua mustana, mutta vielä tässä mennään. No, no. Miksi mä putosin 7? Mä älyin, että mikä musta meni... Mä nousin 5. Mä älyin, että mikä musta meni ohi, kun mä oon siis niinku... Jotenkin sillä lap 3/4 ja... Oh god, on se oikea, mä tuu homo.